No niin. Nyt tästä mennään tämmöisissä tunnelmissa. Siellä on ollaan niinku ekaa kertaa tämmöisellä vaunuajelulla. Niin tuossahan oli 16 asteessa kävi tuo pakkanen, mutta nyt laski sitten nolla, mutta nythän teillä on luntakki satanut tuossa. Luntakki on satanut tuossa lississä. Käypään tuossa vähän käveileksimässä ja koirat pyörii kanssa sinne mukaan. Siellä se kaveri. Pikkuukko nukkuu. Joo, tässä vähän puita roudatettu tuonne lähemmäs terasille ja siitä on helppo ottaa, kun lämmittelee mökkiä ja sauna ja noin. Joo. Tähän mennään jo perjantai päivässä ja voi nähdä, miten nämä videot koostuu. Varmaan aina useammalta päiviltä mulla näitä pätkiä on. Pätkiä, kun ihan joka päivä ei kerkiä videota tekemään, kun on ohjelmata sen verran tässä päivissä aina. Tuossa linnulle tuikkasin vähän jyviä tuossa äsken. Ja siinä on yksi linnun mökki ja sieltä löytyy toinen. Toinen mökki ja on tommosia talipalloja, on tuossa tommosia talijuttuja. Linnut sop napostella. Sinne on terassille vähän puita tuonut valammis. Tuosta aina kätevä otta, kun takkoa lämmittää ja saannon. Niin saat mökin lämpimäs. Ollaan se tuossa 1.16 astetta ollut pakkasta. Nyt on tuossa kahdessa laahtunut vähän parissa asteessa. Jokihan on täysin sulaville. Järvi on kyllä jäässä, mutta ei vielä tarpeis, mutta ei siinä nyt kaavan mene, kun pilkille piässä, niin jos ei nyt rupea tuossa laatumaan jostain syystä, ei sulaamaan nämä lumet helvetti. Siellä ollaan melkein unessa. Nyt tuli kakkaa housuun kyllä. Nyt kyllä pääsit kakkaa. Vieläkö rolissa? Se on vettävä vaipan vaihtoon nyt. Pääsit semmoset ruikulit pääsitte nyt vaippaan, että se on vettävä heti vaipan vaihtoon. Joo. Sanoit siltä, että hei hei. Sanoit, että hei hei kaikille. Oho! Tuo! Ei tähän tullut kakko. Nyt näytät käärävillä, että hei hei kaikille. Hei hei. Näihin kuvien tunnelmiin. Joo, tuommoisen oli vaimo ostanut mulle niin lahjas tämmösen ismettäsetin. Nyt mulla on kaksi näitä ismettä settiä. Tämä on hyrrä kelalla nyt. Paljonkohan tuossa pitkä, ehkä 620 senttiä. Suurin piirtein saman kokoinen kuin se entinen. Nyt on kaksi settiä näitä ismettä, niin enköhän minä niillä pärjää. Ja jotkuthan vettää viidelläkin setillä menemään, mutta minä pidän nyt kahdella. Se on näköjään apukarki ja hyrrä kelaa. Ja vapaakin näyttää olevan apun kello. Eiku apun vapa. Mutta kyllä se vaimokki nyt jotta älyvää kalastusvehkeen vielä, kun tämmösen ollaan saanut ostaa. Se tuli kyllä, että kiitos, iso kiitos vaimolle.